Tuu munkaan viettää kevyt treeniviikko Maltalla. Keskiviikkona lennettiin ja tosiaan mulla oli 100 kilsan kisa ollut vasta lauantaina, joten se keskiviikko ja torstai meni aika rauhassa. Paljon vaan makoiltiin rannalla ja levättiin. Perjantai ja lauantai oli molemmat juoksun kannalta vieläkin lepopäiviä, mutta molempina päivinä tuli käveltyä 16-17 kilometriä ja uitua paljon. Ja sunnuntaina viimein tuli mun onnenpäivä, eli mä pääsin kokeilemaan juoksua puolen tunnin verran. Toiveena, että ennen kuin mä täytän vuosia, niin mä pääsen juoksemaan. Niinhän siinä kävi. Kulkee ihan törkeän hyvin, ei minkäänlaisia kipuja tuntumia missään. Sitten tuli maanantai, eli mun synttäripäivä, ja lähdettiin risteilylle sen kunniaksi. Ja meikäläisen matkapahoinvointi vähän hittasi tuossa matkalla, niin vietin puolet matkasta sisällä pidätellen oksennusta, mutta oli kaiken sen väärti. Käytiin 2 eri saarella, jotka molemmat oli tuossa Maltan lähellä. Sitten mä lähdin käymään vielä tunnin mittaisella kevyellä iltalenkillä ja tehtiin mulle synttärikakku, mikä jaettiin hostelivieraiden kanssa. Toka vikana päivänä me lähdettiin toiselle puolelle Maltaa tutkimaan paikkoja ja oltiin tosi myöhään takas, joten mä kävin sitten yömyöhällä vielä heittämässä vähän vauhtileikittelylenkkiä. Sen jälkeen meinas vähän heikotus iskeen, niin vedin 0,5 litraa suolavettä. Viimeinen päivä oli lepopäivä, vietettiin koko päivä makoilemalla rannalla. Illalla lähti lento 8 aikaa Helsinkiin ja seuraavana aamuna mä pääsin junalla kotia.